Remu täällä ja ennen EASHL-kierrosvideon aloittamista haluan kuitenkin näyttää ison lahjoituksen, mikä minulle nyt on tässä annettu. Kyllä rasahti rusinat, kun näin tämän Atteenalla ykkösen lahjoituksen ekan kerran. Tiesin mä, mitä täällä on, mutta siis oikeasti siis se pistää mulle ja antaa mulle 100 000 arvoisen lahjoituksen. Ja täältä löytyy joku Taylor Hall ja tonni vielä päälle siihen. Hoho, joo. Että näin. Tähän väliin ihan tämmöiset nöyrät kiitokset asiasta. Tämä halli on ihan OP munkin standardeilla. Mutta ei niin OP kuin Bure, mutta joo. Tästä näin varmaan hyväksyn tän ihan huvikseni tämän vaihtotarjouksen, ja varmaan siirrytään tästä sitten pikkuhiljaa tuonne EASHL:n puolelle. Mitäs täällä on porukkaa? Supertähti kolmonen, legenda ykkönen, legenda kolmonen, no niin, supertähti kolmonen, legenda ykkönen, no niin, täällähän on ihan laatuäijät mukana taas vaihteeksi. 3 legendaa ja loputkin supertähti kolmosi. Nyt on, olisiko jotain tiedosta? Meillä on 5 äijää ja 4 mikkiä, joten tästä lähtee EASHL vuoden viimeinen päivä 2014. Keskiviikko 31. joulukuuta kierros. 4 peliä taas, eli todennäköisesti 1 tai 2. Riippuen siitä, mitä tuosta kolmas divarin vikassa toiseksi viimeisessä pelissä tulee käymään. Sitten nelos divarista varmaan, tai kolmas divarista jatketaan. Pitää olla optimisti. Olemmeko me valmiina taisteluun? Joo. Kuinka juhlavaa? Onko se siellä? Mitäs täällä? Onhan ne. Ei perhana. Siis nää on nää hullut äijät taas. Ei. Kato rumpurapu! Nyt on vaan kolmea. Missäs musta etsitty? Rumpurapu, meillä olisi haaste 5. tammikuuta kello 17.30, muista. Juu. Kuule, rumpurapu on aika kova hutis. En mä oon hirveen kuva. Älä väitä. Statsit ei valehtele. En mä oo mikään oikeesti kuva. Mulla on joku 25 voittaja. Tereve on hullu äijä. Mä oon ihan paskaa. Tää on tuo DL-kikera, kokemuksia. Paljon me 64 viimeis. No joku 7 numero. Te voititte meidän viimeistä. Te voititte meidän viimeistä. Voititte. Sano vaan. Voi vii. Mitä puhuta? Mutta ei, jos meillä on raput. Mä vetin aloituksen. Mitä jotain uutta? Sitä pari vuotta tätä hoitu. Sen tää saatiin hauskoja äijii vastaan. Wow. Se oli ensimmäinen. No tulee muutamasta peliä, aika, no niin. Mitä ei? Eistä käynyt 3 sekuntia. Ei ollut liikaa pyyä. Jopas. Ui, kato mä sain syötä tähän keskustaan. Ei me. Mä vaan pidän. Mä pitänyt syöttää. Koska siitä tulee läpi ajo. Ja varma maali. Ei kun rankkari, varma rankkari tietysti. Nyt on ainakin varma maali. Hirvi! Ravuvuoro. Meidän suunnitelma pitää, se on yhä 0-0. Oho. Tekisit nyt. Bad. Voiko tämä loppua näin? Kyllä. Tehty. Rapu. Me tehtiin sen, me saatiin pisteen. 0-0. Tää oli meidän taktinen suunnitelma. Alusta alkaen. Mä niinku saatiin sen 1 piste ja se niinku asetti sen mahdollisuuden, että me pelataan vielä 1 piste tässä tällä kaudella. Eiku siis 1 peli tällä kaudella vielä, aivan. Eli voitko sä nyt antaa meistä sinne, kun voitat vai?
Ei, kun ihan läpällä kidutetaan teitä täällä vielä 4 erää, ainakin. Kato! Mua ainakin naurattaa ihan törkeästi tää peli. Me pelattiin niinku näitten kanssa koko ajan. Mulla on 6 päivän päästä yhtä näistä niinku varattu haastematsia. Ne oli niinku tosi kovia äijii. Ainakin yksi noista oli Hutissa ja sit se joka oli mun haastanut, niin se oli toi rumpuropu siihen päälle. Ihan käsittämätöntä. Piti 0-0 sit jatkoa ja alkuun. Tulee vaan maali siihen. Tää oli kyllä lähtöpeli oikein. Ihan käsittämätön. Maksin varmaan 50 ja 6. Kato. 35 mega. Oi, kato, De Gaza on täällä, se on mun kaverilistalla. Jätä pyytänyt haastetta kuitenkaan, mitäs kummaa. No ei jaksa katsoa. Minä en painanu. En mäkään. No te ei painanu. No ei joku Getslash! Ei niin. Kauan joutu pitää purea viime. No, tänään pelasin ekan haasteen sillä. Teki maali ekalla verolla. Siellä on. Oli todella hyvä. Just näin. Paikat käytetään. No niin, on nyt YV. Mulla 90. No ei. Haiskahtaa boosteilta. Hullu menoa vaan. Päästä päähän koko ajan. Oma pelaa yrät mua. Oh! Älkä painako! Että näin. Me yhätään kaikkia aikoja snipeilla. Maalit, maalit. Ottaa niin räkkäinen. Oi! Mitähän vittu katsotaan? Siis varmaan tää 3 dragrytteriä on yhteliin 0. Oi! Lähti pois, lähette jätkänä tilanaa parit. Yes. Oi. Hat-trick. Heroe. Ahohoi. Snipe. Kuusi me kaksilla. Joo. En mä vaan osu siihen. Eikö silloin se ei kuvaa, kun tämä on kirja? Jäähy! Kyllä taas! Hullu nopeus! Oi! Vitone! Vitone! Oi! Nyt oli ovella. Toi vaan tapahtuu aika ajoin. Eikä. Drag snipe. Meillä on ihan hullu tuuri. Joku gets last. Nyt pitää tehdä drag snipe. Oika drag snipe. Jokki tee. To be continued. Vittu voi sitten laita se toinen. Mä kohta. Pitäkää jokelle. Ei tota mitään, jos vähän pakitetaan nyt, kun... Joo joo, hei toi kyllä toi kelpaa meille. Hyvä. Noin.
Saatiin piste. Me säilytään. Me tehtiin se. Niin, tää on huvipeli, et ette saatte sinne. Otetaanpä sinne. Ne tuli kolmella maalilla. Muistakaa sitten pojat, että peli tulee ulos joskus tammikuun toisella viikolla. Jee. Se oli aika ennustus. Taas! Eikä! Voitettiin taas vaan jatkoajalla Rotterdam Snipella. Ja... Mitä? Miksi meillä on yhä yksi peli jäljellä? Peli ollenkaan niinku rankattuna vai? Siis mitä tää tapahtui? Sitä ei merkitty mihinkään. Mun mielestä se näkyy, että meillä on 5 pistettä vielä. Tai siis niinkö se... Että me tarvittais vielä 1 piste. Noniin! Noniin! Siellä löytyy vaan tämmöstä. Ei normaalisti tuu. Yks piste. Kato! Myllymäki olis kyllä tehoja ihan urata, se on joku ei niitä 80. Ne on niinku niin eri... Mä sanon tässä vaan, ne on niinku niin erilaisia... Niinku tätä mä just meinaan. Hullu snaippi taas siitä. Jokke vaan. Mä meinaan, että ne vähän näyttää erilaisilta kuin nää rotasnaipit, kun ne on ihan niinku professional. Track-snaippeja tai sitten tämmösiä snaippeja. Niin mennään aina. Mähän niinku viedäänkin näitä sinällänsä. Nyt vois kattoo ne kokonaisuudet. 8380, what? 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 Siis ne on niinku käytännössä näköjään hullu, hullu bildi. Legenda 1 saa 83 bildiä solidina samantien, vaikka jos yrittäis. Ai saa Legenda 1 83. Joo, jos yrittäis. Niinku itse. No, pääs screeniin siihen. Helppo maali. Jos näin. Me ollaan niinku tämmösiä... Meillä on kyllä ihan selvästi tullut semmoset roolit tähän joukkueeseen jo. No niin, sit taas mennään. Ohohoho. Muahahaha. Ei, mikä toi oli kuki, toi oli kuki. Nyt paussataan ja me tulemme näkemään, kun kiekko pysähtyy maaliviivalle. Minä haluan ottaa tämän. Nyt nauhalle täältä. Mulla oli tämmönen videobugi tossa mun historiavideossa, siinä 500 tilaa spesiaalissa tämä. Se vaan... Niin, se on mailon väli. Aa, joo. Tämä on jo tuuri pullamaakari toimintaa, ettenpä sanoisi. Kiekko lipuu melkein kokonaan maaliviivan yli. Sen jälkeen osuu mailaan, josta kiekko menee läpi ja pysähtyy viivalle. Ja logic right there. Se tutoriaali se ei olisi ollut niin ihanteellinen. No niin, joo. Tää nyt menee tähän höpöttelyyn nyt taas. Meillä on 1 piste. Hoidetaan. Mene. Tee kunnolla. Oi, siellä on. Hulluin pompuun menee botelle. Minä Jeppala, kun mä oon tänään maali. Nyt remu. Pääsit sanomasta. Kunnolla loppu saakka ja siitä taas aloitusvoitto. Ne oli kyllä jyräykset. Aika lailla jyräys syy tähän jyräysvoittoon. Hieno suoritus pojilta. Ja niin se vain on, että me pysytään kolmosdivarissa. Vähän me ollaan hyvin. Vähän me ollaan ihan pro. Me ollaan jossain kolmosdivarissa. Me ollaan oikeesti tosi hyvin. Olen ylpeä tästä joukkueesta tästä noususta. Jossain vaiheessa käytiin jo 7-divarissa takaisin, mutta nyt ollaan noistu takas 3. Aika jyräävät statsit taas vaihteeksi. Ja 3 tähteä asianmukaisesti myöskin. Näin. Jatketaan vikaa peliä tänään. Eka peli 3-divarissa, ei mitään ihmeellistä, mutta sitten kun eka peli taas uudella kaudella. Meikä on taas sovelluksi. Nyt! Yes! Huhuu! Mennyt kuin ikuisuus. Kato, siellä on Magni! Ai, onks tää todellista, että tulee lokkisotilas vastaan? Dafuk, ootteks te valmiit ennenaikaiseen haasteeseen? Ei oo kaalialokki paikalla, katsotaan miten nykkää. Joo. Lokkisotilas. Joo. Murkka lukema. Älkää nyt jaksako. Tästä tulee hullu peli. Tästä tulee hullu peli. Ei perhana, tää menee muuten videolle. Joo.
Hyvä on hakukone, kun tulee vastaan siinä tapauksessa. Ei haraa. Ei tänne. Meni vapaaseen tila. Jaa! Tuli paineita. Oi! Boss! Se on kyllä bossi. Nyt tulee vielä yksi. No niin, eka erä pelattu huikeeta päätöskamppailua. Se on maaliton. Hei, meillä on nollaveto, meillä on nollaveto. Kato, me lähettää kärmiä. Mitä minuuttia on hyökkäisyä aikaa 2 minuuttia ennen? Sitten 3 minuuttia. No tulihan se sieltä. Päästäkää mut jo boksiin. Ei ollut minä muuten, mitä ihme. Niin, meillä hei. No, sitten on boksin perään. No niin on. Eka kerta tänä päivä. En ookaan, minun kyllä viime. No niin. Nyt pääs. Hän meni. Nyt tää on. Sinne meni. Mä oon samat tulevat Mari. Tää on helpottanut pitkin aikoihin. Oi, mitä mä täällä? Just noin. Ihan rauhassa. Janne lähti. Janne laittoi mulle viestit, koska netti. Nyt kyllä pomppii. Oi. Janne lähti. Niin, rottori. Sinne menee. Jälleen. Ei oo enää paljon. Jos vaan näin kääntyy se, kääntyi lee sittenkin. Miten Myllymäkel on domino? Myllymäel on snaippi veto. Uone on. Ai. Kato tuonne pelaa nyt sikaa, meitä on kuin toisen kerran. Eilä. Meitä ei kukkikin tänään sikaa. Mitä? Mä en ainakaan pyytänyt syöttää. Ei kukaan pyytänyt. En mä pyytänyt. Hazardikotti. Meillä on 2 vetoa, 2 maali. Mulla on kuhre. Talk about the shooting percentage. Pelataan jaakse. Hyvä syöttö. Mä syötin takas. Siellä on! Mä syötin ekaa kertaa suunnilleen tänään heti tuli maa. Joo, näkyy aika legenda kolmosen kädet, ettei jopa sanois. 95. Ihan perus. Ui, missä se pyytyy? Mekä ei nää. Eikä. En ymmärrä. Emme ymmärrä. Ei mee. Hullu lämmen syöttö! Aaaa! Pääsee vaan se, nyt tulee. Kuka se siellä viheltelee? Tässä on 3 minuuttia, tiukkaa 3 minuuttia jäljellä. Tulee meidän maalivahti haailaan. Potti voitti aloitus. What? Eikä ohjekielisen luet on vielä, mitä pitää tehdä. Eikö tässä oo mitään bugimaalla? Ei toikaan ollut mikään bugimaalla, se oli vaan tuuri. Kato kun se ajelee siellä ilman mailaa. Viimeiset 20 sekuntia lottiksi. Blokkisotilaat kavensi ja veti vielä tolppaa loppuun. Kyllä se näin on. Viimeinen läpi ajo. Anna mulle hattu tänne. Oho. Kunnellinen voitto. Hyvä ilo jatkoa. Blokkisotilaille what? No tulee Nikersosi. Ota haaste vaan. No älkää nyt jaksako, herra jumala sentään. Ei tää 1,4 sekuntia. Mitä tää nyt oikein tarkoittaa? Kato kun ne vaan kykkii sen. Oho! Oli kaikki vaan vetelee sen. Joo! Ja mä oon boostannut jotain tappelusalee. Vähän käsittämätöntä. Loppu vaan kun on brawlit alko suunnilleen sen. Joukkotappelu. Ei nyt ehkä sit ihan niin kunniallinen loppu nyt sitten kuitenkaan tähän. Sinne jäi niin jeppiä kentä. Se oli siinä. Tähän oli kyllä ihmeellinen päivä. No niin, se oli vikapeli siinä. Aika mahtavasti meni. Voitettiin kaikki pelit. Voitteko uskoa?
Ja lokkisotilat tuli vielä kaiken kukkuraksi vastaan tähän päätteeksi. Aivan käsittämätön ilta. A plus. Miten ne lokitset tuli vasta? Nyt 200 paksia mennään hakee kohta, mutta siinä on statsit. Ja toi on kyllä pakko katsoa toi. Se pystyy näkemään, että mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu. Rottade ehti jo mennä tonne boksiin, nää on menossa jo täällä. Mut meidän matka päättyi kyllä tältä illan osalta niinku tähän nyt sitten. En mä tiedä, ei varmaan tänne. Milloin sä tulet taas pella? Sunnuntai kello 19. Striimataan ja no sitten... Jaksaa. Joo. Sunnuntaina. Joo. Mulla on tiputtu siihen, niin seuraava vitos. No mut joo, tältä erää tähän, mä poistun tästä. Iltaa kaikille teille. Juu, se siitä.